Nyt ollaan tultu taas tänne ihanaa akkuautoa Tampereelle. Tervetuloa. Ja nyt täällä ollaan ihan uusissa tiloissa. Kyllä, nyt ollaan Pirkkalassa, eli ihan Tampereen kyljessä ja tää on hyvällä sijainnilla, lyhyt matka Tampereelle ja Ison tien varressa. Ison tien varressa just näin, eli todella hyvien kulkuyhteyksien päässä niin sanotusti. Joo. Pelipaikoilla. Ja nyt täällä on pikkusen enemmän tilaa ja henkilökuntaa, niin miten tää on yhtäkkiä pamahtanut näin isoksi? No, pyritään vastaa kysyntään niin hyvin yksinkertaisesti, kun vaan meille tulee sitä kysyntää. Eli me ollaan kasvatettu kapasiteettia työntekijöiden osalta, ollaan koulutettu uutta henkilöstöä. Tilat on viime kertaiseen ainakin 3-kertaistunut nytten. Paljon tässä on neliöitä? Niin tässä on pikkusen vajaa 600, eli meillä on tuolla niin kun puhutaan likaisesta puolesta, eli siellä on autonosturit, siellä irrotetaan akut autoista ja tuodaan akut sitten tähän niin kuin tehdaspuolelle. Ja tämä on puhdasta tilaa ja tänne ei tuoda niin kuin mitään kuraa ja likaa. Joo. Autot ei pääse tälle puolelle? Ei pääse. Ainoastaan ehkä joskus, jos jotain ladataan tai tehdään jotain tämmöistä, mutta ei mitään likahommia niin sanotusti. Joo. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Mutta on kyllä nyt alkaa näyttää ihan niin kuin tällaiset teollisuusyritykset, että ei ole enää semmoinen autotallipaja niin kuin silloin ihan aluksi. Kyllä, jostakin aina on lähettävä liikkeelle. Ja kaikki suuryritykset on lähtenyt autotallista. Just näin. Ja sieltä mekin ollaan lähdetty ja tavoite on tietenkin siellä korkealla. Että halutaan tehdä tosi laadukkaasti nämä työt ja palvella asiakasta mahdollisimman hyvin. Eli paljon teillä on nyt sitten henkilökuntaa? No meillä on nyt, niin kun, jos ajatellaan kokonaista tiimiä, eli meitä on niin kun 13 yhteensä nyt. Joo. No mitäs meillä olisi nyt tänään sitten täällä tarjolla? No sä puhuit mulle vähän tästä akkubufeesta ja se kuulosti tosi herkulliselta. Kyllä. Päästään nautiskelemaan akkubufeita. En tiedä, onko tämmöistä ikinä en ollut missään tarjolla, mutta nyt on. Nyt on. Joo. Ja aika hyvä kattaus näyttää olevankin, mutta kerro vielä, että mitä meillä on tässä bufeessa? Hyvin lyhyesti. Niin tässä on perus Teslaa, eli siinä on 85, 2 kappaletta. Sitten täältä löytyy 1 satanen. Sitten tuolla on 3 akku. Tuossa on ID4. Sitten siinä on Mersun EQP. Sitten takana on Hyundaita ja sitten Pösöä. Joo. Ja sitten siellä on valmiiksi rakennettua akkua, mikä on lähdössä tuonne Ruotsiin partnerille. Ja semmonen buffetti, mitä tässä nyt näitä on. Joo. Ja sitten tuolla autohallin puolella, likaisen puolella, niin siellä oli muutama auto kanssa. Kyllä, siellä on sitten tämmöistä ihan kohtuu uutta S:ää tutkitaan, eli se on tää Palladiumi nimeltään niin sanotusti. Tehdään siihen tutkimustyötä ja sitten siellä on Fiskeri valmistunut ja muuta kalustoa. Saadaan Fisker-tarinakin päätökseen. Kyllä, se oli ihan mielenkiintoinen haastava tarina. Juha kertonee siitä sitten enemmän, mutta se on nyt valmis ja toimii hienosti. Ja sitten teillä oli yksi aika tollainen kuuma uutuuskin tuossa toi Pösön akku. Kyllä. Se oli ilmeisesti siinä tulipalossa. Joo, se oli ollut siinä parkkihallipalossa. Eli tämä autohan ei ole palanut, mutta se on ollut niin kuin siinä lähettyvillä. Eli siellä on ollut tosi paljon lämpöä, auton sisältä on niin kuin sulanut materiaalit, ihan niin kuin kattoverhoilusta on valunut, materiaalit, peilit on valunut, mutta akku oli autossa tietenkin paikallaan ja se oli ollut laturissa siinä lähettyvillä muistaakseni. Mutta syvennytään sitten siihen lisää tuossa. Selvä, jätetään se tuonne viimeiseksi. Onko näissä nyt sitten näissä Teslan, oliko nämä 85? Joo, nämä on 85. Tämä on semmoinen, tämä akku on semmoinen, että tämä on käynyt toisaalla korjauksessa kauan aikaa sitten. Ja sitten sen jälkeen se on käynyt vielä toisaalla, jonka jälkeen se on ajautunut meidän käsiin. Ja täältä paljastui sitten hyvin, sanotaanko epätyypillisiä asioita, mitenkä me ei ole näitä aikaisemmin tehty. Eli täällä on vähän erilaista moduulia ollut sitten ja
ja erilaisia liitoksia tehty, mitenkä me ei niitä niin kuin tehdä. Eli tämä on vähän niin kuin asiakkaan kannalta suoraan sanottuna ikävä tilanne. Okei. Ja nyt tässä on asia sillä tavalla kirjaimellisesti pöydällä, että tutkitaan vaihtoehtoja, että miten tämä saadaan sitten maaliin. Joo. Eli, Mikä tässä teknisesti on ne vaihtoehdot? no teknisesti vaihtoehdot voi olla ihan se, että tästä tehdään niin kuin varaosa. Eli tästä vaan nämä moduulit, mitkä on varaosakelpoisia, niin niistä tulee varaosamoduuleita ja sitten osat menee ihan sitten niin kuin hylkyyn. Joo. Ja hankitaan sitten Toinen akku sitten tilalle, eli vaihtoakku meiltä löytyy kyllä tuolta hyllystä. Eli täällä on niin monta moduulia sitten semmoisessa tilassa, sanotaan huonokuntoisia, että riski on vähän niin kuin, että voiko niitä sitten käyttää. Joo. Niin kuin. Mutta muuten akku on sitten tiivis ja... Joo, tiiveydestä ei ollut mitään ongelmaa, mutta lähinnä oli sitten siinä se ongelma, että sähköisesti meidän mielestä se homma nyt ei oikein ollut onnistunut ja sen takia, että auto sitten on päätynyt meille ja nyt akku on niin kuin korjauksessa. Joo. Mutta kyllä siitäkin sitten tavalla tai toisella niin saadaan taas toimiva. No monta moduulia tässä on hyvää sitten? Jos mä ulkoa heitän, niin yli puolet. Joo. Yli puolet on niin kuin varmaan hyviä ja sitten puolet oli semmoisia kyseenalaisia. Eli jos me halutaan tarkemmin katsoa, niin täällä on semmoisia liitoksia, mitä me ei tehdä eikä me tulla tekemään eikä suositella. Eli, Aha, täällä on tämmöistä kulmaliimaa. Ja... Kyllä. Eli meidän mielestä se ei ole oikea tapa liittää noita mittajohtoja noihin prikkeihin. Sen vuoksi niin nämä on vähän haastavia. Näitä on, niin kuin nähdään, näitä on täällä monessa moduulissa. Joo. Tuossa on myös samoja moduuleita. Onko nämä kumminkin Suomessa korjattu vai ulkomailla? Kyllä, tämä on ihan Suomessa. Joo. Miten te sitten korjaisitte noin? No me juotetaan samalla me juotetaan noin mittajohdot tonne kiinni. Eli täälläkin on semmoinen juotos taas, mikä ei todellakaan menisi meidän sormista läpi. Me voidaan tuolla käydä tsekkaa semmoista, mitä me ollaan esimerkiksi tehty. Joo. Mutta onko ne niin kuin alun perin ruostunut irti? Tai... No näissä on tyypillistä, että kun tämä on kiinni tämä mittalanka tähän moduuliin, niin se alkaa ajan saatossa vaan tärinästä ja muusta, niin tämä liitos irtoo. Eli se rupeaa mittaa tätä prikkiä huonosti. Okay. Niin sinne tulee vaan tämmöinen niin kuin huono kontakti. Joo. Ja sitten kun sen liittää sinne oikealla tavalla kiinni hyvin, niin se on kyllä pysynyt ainakin meidän kokemuksen mukaan niin todella hyvin. Joo. Eli sanotaan näin, että tämä ei ole niin kuin meidän mielestä se oikea tapa tätä korjata. Joo. No nyt meillä olisi Niklas kertomassa tästä 100 akusta, niin tämä on nyt siis vissiin ensimmäisiä, mitä on avattu. Joo, tämä 100 on nyt ekoja ensimmäisiä, jotka on meillä, kun näähän 100 alkaa just vasta tulee niin kuin takuunsa päähän. Aivan. Niin tämä on nyt meillä tässä korjattavana ja Tesla on hurjasti koko ajan parantanut akkujaan ja etenkin niin kuin niin kuin tämä ja sitä aiemmat, niin kuin, eli nämä 75, 90 ja tämä on 100, niin näissä on jo tosi paljon niitä ensimmäisten akkujen tyyppivikoja korjattu. Niin, eli täällä ei ole enää erillisiä johtoja, vaan ei, eli siinä niin kuin 75 ja 90, niin niissä on ollut tähän mennessä paras tämä liitostapa. Joo. Eli tämä taas jopa, niin tässä on taas käytetty vähän erilaista tekniikkaa ja tässä taas on tullut uusi tyyppivirhe, että nämä irtoo nämä. Eli tässä on taas nyt niin kuin tavallaan ensimmäisen mallin tyyppivirhe, että tässä irtoo mittalangat. Okay. Ja tämäkin auto on täällä sen takia, että siitä on irronnut niitä mittalankoja. Joo. Eli siinä missä, jos ottaa lähikuvaa täältä, niin näkee, että vaikka miten nämä kennot on liitetty, niin tämä johdossa on tämmöinen mukava niin kuin mutka, että sillä on varaa vähän niin kuin liikkua, koska sillä on, niin kuin, sillä on varaa mennä näin. Joo. Mutta jos näkee näitä, millä nämä on liitetty tänne kennoihin, tämä, niin kuin tämä mittaväylä, niin nämä on ihan suoria. Aivan. Että ne on siellä lähestulkoon niin kuin pinkeenä, että jos ja kun siellä tapahtuu mitään lämpölaajenemaa ja muuta tuolla, niin nämä alkaa tuolta napsumaan irti sitten. Joo. Näissä satasissa päkeissä, että tämmöinen niin satasen päkkien niin kuin tämmöinen tyyppivikalla, mistä on siis jo luettukin ennen kuin meillekään tuli ensimmäinen satasen päkki. Joo. Ja nyt vielä niin kuin tavallaan saatiin todistaa vielä itse näiden ensimmäisten joukossa, että tämä on vielä niin kuin
oikeasti tulee tämän tyyppivian takia meille sitten. Eli näissähän on sitten hurja työ, kun miettii, että tässä on 96 kennoryhmää, jossa jokaisella on periaatteessa lähes jokaisella on molemmin puolin sitten 4 tuommoista lankaa. Joo. Niin 96 kertaa 4, niin se on joku sitten vajaa 400, niin pitäisi periaatteessa tehdä vajaa 400 liitosta paremmin kuin mitä Tesla ne teki. Joo. Niin se on aika hurja työ. Sitten Eli lopulta siis tämän... se olisi niin kuin ennakoivaa huoltoa, että Niin, korjattaisiin jo niin, ja sitten tässä on muutama jo irti tässä tämän Niin. tapauksessa. Et siinä nyt on osa näistä niin kuin lokaatioista, näistä kohdista, niin osa on herkempiä sille hajoamiselle kuin muut. Joo. Onko tässä muuten eroa näissä moduuleissa vanhoihin verrattuna? Joo, tämä isoin ero on oikeastaan siinä, että jos, no tässä on nyt rinnakkain, jos tulet tähän vaikka väliin, niin tässä näkee, että näissä 100 moduuleissa, niin tänne menee 4 vesilinjaa, ja sitten taas vanhoissa, niin tänne tulee 2. Okei. Eli vanhoissa niin kun meni toisesta päästä niin kun vaikka jäähdyttävä vesi sisään, ja sitten se meni sen koko matkan läpi ja tuli ulos. Eli siihen syntyi aika iso niin kun lämpötilaero sitten sinne modulin sisälle. Siinä, missä taas tässä 100 on niin kun parannettu sitä tosi paljon, eli täällä mennäänkin vaan niin kun puoli moduulia läpi. Ja niin kun, jos ottaa lähikuvan tuosta vanhemmasta modulista ja tästä, niin tähän on laittu siis täysin samaan tilaan, täysin samaan akkukoteloon, niin tässä on 16% enemmän näitä kennoja. Okei. Eli ne on laitettu niin kuin nämä on kaikki ihan niin kuin lähestulkoon vieressä, että täällä tämä kun menee tuo jäähdytyslinja, kiertää tuolta aina 2 kennon välein, niin se on varmaan 1/3 siitä paksuudesta, mikä noiden vanhempien akustojen paksuus on. Eli silloin on saatu se... Eli kenno koko on sama. Joo, kennokoko on tämä Tuolla 18650. Kapeammalla jäähdytyskanavalla on saatu lisää. Varmaan sitten, koska se kanava on ohuempikin, niin on varmaan jouduttu senkin takia tekemään se 2 linjaa, koska sehän vastustaa tietysti enemmän sitten Niin, virtaustakin se, mutta on samalla saatu sitten myös tasaisempi lämpöjakauma, kun se, jos on niin kuin akusto, jossa syntyy iso lämpöjakauma, niin senhän melkein aina näkee paljon ajatussa akussa, että se, joka on ollut kaikesta lämpimin, niin se akun osa niin kuin kuolee sieltä ekana vanhuuteen. Niin se, että saa sen lämpötilahallinnan, niin se on niin kuin todella hyvä. Ja jo ensimmäiset Teslatkin on siis todella hyviä siinä, vaikka siinä on niin kuin isompi lämpötilaero kuin tässä. Joo. Ja joka revisiossa niin se on aina parantunut, etenkin Teslalle just tosi paljon. No onko tässä mitään kosteuden hallinnassa tapahtunut parannuksia? Tämä on täysin sama kotelo kuin 7590. Ei ehkä ihan täysin. Saattaa olla jotakin pieniä valupisteitä siellä, jotka on vähän eri, mutta niin kuin käytännössä tämä on niin kuin sama kotelo. Joo. Eli tässä 100 on periaatteessa vielä ne samat vuotokohdat, että tämäkin on niin kuin akkuja, jolle suositellaan sitä meidän Eli täällä on akkuauton huoltoa. Kyllä. On aika paljon. Kyllä venttiilit, jotka voi vuotaa ja ihan vaan niin kuin kotelosaumat voi vuotaa. Ja onko se sama kansikin? on sama. Tässähän ei ole, kun on se ihan ensimmäiset ässät sieltä vuodesta 12-13 vuoteen 15-16, niin niissä oli se päällä se ruostuva kansi. Sitten sen jälkeisissä tämän muotoisissa akkukoteloissa, eli noin vuoteen 20 asti, niin niissä on ollut täällä alla tämä sulakekotelon kansi. Joo. Eli kun ne ensin ruostopuhki päällä, niin sitten ne laittokin jotakin kromattua rosteria alle, ettei se kansi ruostuisi. Mutta näissä on sitten tullut nyt se esiin, että jos kuvaa täältä alta, niin varmaan nähdään, että tästäkin näkee, että nämä kumitiivisteet on alkanut pingottumaan tuolta akkukotelon välistä, ja mä pystyn tuolta ihan kynnellä raapimaan tämmöistä hapettumaa. Niin täällä on tämmöinen se kromattu rosterikansi on melkein kotelon pohjaa vasten, niin tämä on semmoinen pinta, joka niin kuin on aina kosteena. Joo. Niin se hapettaa tämä akkukotelon täältä, ja sitten kun sitä oksidia alkaa tai hapettumaa alkaa kertyä siinä, niin se punkee tätä tiivistettä niin kauan, kunnes se ei enää tiivistäkään. Ja sitten tämähän on siis alue, johon lentää kaikki vedet eturenkaasta, niin on ollut siis todella märkiä akkuja välillä, mikä on tullut korjauksia, joka on ainut vuotopaikka ollut tämä. Joo. Niin me laitetaan siihen semmoinen, tämä niin kuin aina putsataan kaikki kokonaan hapettumista, maalataan ja sitten laitetaan semmoinen ikään kuin ikuisesti märkänä pysyvä tiivistemassa tänne. Joo. Ja ollaan nähty myös, että taitaa Teslakin tällä hetkellä laittaa jonkun liimamassan sinne, että nekin on huomannut tämän saman ongelman Teslalla. Mutta tämän 100 jälkeen nyt kun meillä on tuolla se yksi Palladium Teslakin nyt justin tarkastuksessa, niin siinä on sitten niinku eri kotelo kokonansa. Et siinä se on niinku, se näyttää enemmän 3 ja Y:ltä kuin sitten näitä perinteisiä. Oletteko te päässyt vielä aukaiseen? No ei olla, sehän on tosiaan
tuokin auto on 2 vuotta vanha, että Niin ei vielä ei ole vielä meidän asiakasryhmää niin sanotusti, mutta, Joo. mutta tuokin kyselen autonomistajana ajelee todella paljon, että kyllähän lopulta sitten se osaa todella paljon ajavilla ja takseilla, niin lopulta ne takuaika on sitten kuitenkin aika lyhyt, koska Joo. noissa uusissa Sissähän on jo se kilometriraja. Joo. Siinä missä näissä vanhemmissa oli niin kuin ikuiset kilometrit. Joo. Nämä sataset taisi olla ensimmäisiä, missä ei ollut sitten osassa enää ikuista kilometrirajaa. Joo. Että oli vain vuodet. Siis Ekos oli vaan... Ekoissa oli siis vain vuodet. Mistäs noin moduulit, onko ne tänne? Nämä on tämän satasen Tämän, okei. moduuleja siinä. Onko tämä on nyt se jäähdytyskanava tuossa toi? Joo, siinä näkyy, kun se tekee mutkan. Eli siinä on se jäähdytyskanava on vielä silläkin aika fiksusti tehty, että se on käsittääkseni, niin siellä on niin kuin, se ei ole vain semmoinen leveä alue, vaan siellä menee semmoisia niin kuin raitoja, Joo. koska muutenhan se vesi ei välttämättä vaikka tuolla reuna-alueella liikkuisi. Niin. Katso, olisikohan täällä joku moduuli, just jossa on niitä lankoja irti. Tässähän niitä just törryttää. Eli tässä on just yksi moduuli, mitä on tarkemmin nyt tutkittu, ja täällä näkyy juuri, että tuolla on yksi lanka irti. Taisi olla se viereinenkin, mutta se on vähän niin kuin vielä paikoillaan. Ja tästä näkee ihan selkeästi, että nämä on nostettu tänne ylöskin päin jo valmiiksi, että muistetaan, että nämä on täällä kokonaan irti, niin nuo on sieltä sitten pingonnut paikoiltaan. No onko teillä jo korjaussuunnitelma tähän olemassa? Kyllä meillä on, joo. Meillä on semmoinen todella toimiva semmoinen erikoisjuotostekniikka, millä päästään tähän kollektorialumiinilevyyn kiinni. Ja semmoisella yhdistelmä erikoisjuotostekniikalla niin saadaan tartuttua niin kuin molempiin materiaaleihin sitä tarvittaessa. Okei. Et silloin se on, kun moni, joka elektroniikka on korjailu, tietää, että se hyvä juotos on semmoinen, että se vähän niin kuin imeytyy siihen pintaan eikä ole semmoista paksua kökköreunaa, niin saadaan semmoinen oikeasti tuohon todella tarttunut tinaus, eikä semmoista, mitä nähtiin tuolla jonkun pajan yritelmässä, että miten on laitettu tavallista tinaa, joka ei siis todellakaan tartu tuohon alumiiniin, että sitä on sitten koitettu just kuumaliimalla sitten pitää siinä kiinni. Joo. Täällä on sitten 3 akku. Joo, 3 akku, joka periaatteessa piti tulla meille ihan ehjänä akku ja oli menossa ja yhteen toiseen autoon kiinni, mutta tämä tuli siis justiin purkaamolta ja kaikki purkaamot ei ole kovin tarkkoja sen suhteen, että minkälaisia ne sitten lähettelee maailmalle. Joo. Niin tästä on siis tämä yksi moduuli, yksi lankku otettu tästä pois. Niin tämä näkee, että täällä on siis tätä tämmöistä ihan samaa eristelevyä, mitä käytetään noissa vanhimmissa Sissäkin siellä, niin kuin, että jos ja kun joku kotelon osa siis painaustuisi sinne, missä on sitä johtavaa, niin tämä on semmoinen niin kuin supereriste Mika-levy nimeltänsä, niin se on niin kuin varmaan eristävintä eristettä, mitä suunnilleen on, ja kestävää, niin tämä on se kokonaan alla, niin se on katkennut. No mikä sen on katkennut, niin no videolla sen ehkä voi just havainnoidakin, mutta se huomaa, että sehän on ihan, siis siinä on todella syvä tommoinen monttu, että ihan niin kuin joku olisi jollakin rullalla painanut se ihan niin kuin 2 sentin uran koko akun matkalle. Joo. Niin huomattiin, että hetkellä Eli tämä kohta tässä. Joo, se näkee, että tämä on ollut niin painautena, että onkohan tämä auto ehkä ajettu jonkun kaiteen päälle tai jotain sitten. Niin se on painanut tämän tästä halki ja se on painunut niin kovaa sinne moduuliin, että se moduuliin on täytynyt siis, kun sehän on tommonen niin kuin yhteenliimattu läjä, tavallaan noita kennoja, niin se moduuli on vähän niin kuin jopa muuttanut muotoonsa siinä iskussa, että se oli ruiskauttanut jäähdytysnesteet tänne koko matkalle, tänne pohjaan, että sen oli täytynyt niin kuin haljeta sen jäähdytysrimakanaviston, mitä on noissa edellisissäkin malleissa. Niin meillä on se moduuli on tuossa pöydällä, siitä ei tuollaisenaan ole löydetty sitä vuotoa, koska se on varmaan niin kuin, vähän niin kuin palautunut muotoonsa ja siellä on jossain joku hiusmurtuma sitten, mikä sen on päästänyt vuotoon. Mutta että tämä on siis osoittautunut todella haastavaksi just näiden 3 ja Y:n akkujen kanssa. Että tämähän on siis todella paljon hennompi tämä kotelo kuin noissa perinteisissä Sissä, että mehän ei olla vieläkään siis nähty yhtäkään niin kuin koteloa, joka olisi lommolla Sissä. Joo. Mutta siinä missä varmaan puolet 3 akuista, kun tulee purkautosta, meille ne on aina lommolla jostain kohtaa, että me joudutaan joko vaihtamaan sitten koteloa tai moduuleja toiseen tai jotain tämmöistä. No mikäs tässä on nyt sitten korjaussuunnitelma? No tätä ei oikeastaan enää edes korjata. Että eihän tätä,
kun tuo kotelohan on alumiinia, niin alumiiniahan ei sovi hirveästi taitella, koska se muuttuu hauraaksi. Niin nuo modellut ainakin, ne on siis testattu ja niissä on kunnossa, ne arvot näyttää hyvältä, niin ne on vielä ihan käyttökelpoisia. Ne tulee tulevaisuudessa varmaan meneen jonkun akun korjaukseen. Mutta tämä vierimmäinen moduuli, että vaikka se periaatteessa näyttää, että kaikki olisi ok, niin ei sitä voi kyllä enää minnekään asentaa, koska jos se alkaakin vaikka vuotaa joskus jotain, niin se on kierrätystavaraa käytännössä. Miten pystyykö näihin nyt vaihtamaan niitä kennoja sitten näihin? Näihin periaatteessa pystyy vaihtamaan kennoja. Me ollaan kyllä testattukin sitä, sen pystyy kyllä tekemään. Mutta se tarve, koska sitä keinoa käytetään, niin se on sitten kuitenkin aika harvassa, koska käytännössään tällä hetkellä niin kuin meille tulevat asiakkaat, jotka menettävät takuunsa, niin nehän on vaikka jotain takseja. Tai muuta, jotka on niin siis ajettu tosi paljon, pikaladattu aina 100%. Niin siinä kohtaa, kun se on ajettu se 300 se akku, niin eihän sitä enää niin kuin yhtä kennoa vaihtamalla korjata, vaan se on oikeasti pilalla. Joo. Että se kennonvaihto voi tulla enemmänkin kysymyksiä siinä kohtaa, että jos on joku vähän ajettu kuluttaja-auto, jossa on niin kuin muuten tip-top, mutta siinä on vaan sattunut yksi valmistusvirhekenno. Aivan. Niin silloin se tulee kyseeseen se, että voidaan kenno vaihtaa. Joo. Niin tämän taksin akku oli nyt se 100, mitä katsottiin tuolla aikaisemmin. Kyllä. Pöydällä. Tästä on akku tiputeltu irti ja se on tuolla paraikaa nyt peruskunnostuksessa. Joo. Mitäs täältä nyt sitten voi nähdä täältä alta? No tämähän on aika tämmöinen, sanotaanko simppelin näköinen altapäin. Kun siltä akku otetaan alas, niin tännehän jää tämmöinen akun mentävä tyhjä tila. Eli Joo. näissä Model S:issä tämä akku on ehkä helpoin näistä sähköautoista irroittaa, että tämä on tehty alun perin ilmeisesti ajatuksella, että tämä on semmoinen pikavaihdettava. Niin mä katsoin, että täällä on niinku ihan tämmöinen liitinki. Kyllä, siellä on korkeajännite liitännät ja sitten akun kommunikaatioliitännät, mistä se sitten juttelee muun auton järjestelmien suhteen. Ja täällä etupäässä on sitten vastaavasti pikaliitännät sitten akun nestekierrolle, eli lämmitys ja jäähdytys tapahtuu tätä kautta. Joo. Nestekierto ja sitten pultit on ympäri akkua ja vähän tuossa keskirivissäkin. Varsin mukava irrottaa ja asentaa. Ja tämähän oli alumiinirunkoinen, että Kyllä. Tämä ei olla heti happaa. Tämä ei ruostu. Paljonko täällä oli ajettu tällä kyseisellä taksilla? Olisikohan tällä ajettu joku 250 000 luokkaa. Ihan tarkkaa lukua en muista. Että Joo. pikalatauksessahan nämä hyvin pitkälti ovat, että pikaladattuja autoja, akkuja, niin siellä sitten heikoimmat kennoryhmät rupeaa kipuilemaan. Että Joo. verrattuna sitten yksityisautoilijan käyttöprofiiliin, niin akulle huomattavasti rasittavampaa. Joo. Mutta se tulee nyt sitten kuntoon toi akku ja Se tulee kuntoon ja taksin matka taas jatkuu. Toivottavasti vielä pitkäänkin. on tämä aika kulahtaneen näköinen tämä auto muutenkin, että on niinku pientä tuollaista taisteluarpea on Joo, siellä. se on työkalu. Niin. Työkalu ollut. Ja tuolla on sitten tuommoinen 70. Siellä on Model S. 70D-malli, eli vähän pienempi. Muutenhan se on perusajatukselta ihan sama kuin tuo 100:nenkin altapäin. Että Joo. näissähän tosiaan akut on keskenään vaihtokelpoisia. Että samat kiinnityspisteet ja samat liitännät löytyy niin tältä sähköpuolelta kuin nestepuolelta. Eli periaatteessa voi fyysisesti sekoitella eri kokoisia akkuvariaatioita. Että toki siellä tulee sitten massarajat ja tämmöiset vastaan sitten alustarakenteiden puolesta, että saisi sen sitten niin kuin virallisesti menemään se asian. Tämä on se selkeästi tyypillisin meidän työnkuva, tämä Model S ja X tällä hetkellä. Joo. Autoja on paljon ja autolla alkaa olla ikää, ja ovat sitten akkutakuun ulkopuolella. Nyt on taas akkuauton akkubuffeen tarjonta niin runsasta, että palataan seuraavalla videolla sitten MEB-alustan akkuun, Mersun akkuun, Hyundain akkukoteloon ja sitten siihen Tampereella palaneen Peugeotin akku. Käy kommentoimassa mitä tykkäsit tästä jaksosta, käy myös tykkäämässä videosta ja tilaa kanavasta vielä tilannut, et vaan jää mistään paitsi. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!